fast, never finish. Just a vision, gotta keep my safety. Give us all the cams on a vision. Baby, killing all my summers. Someone not even a vision. Put a holy smile on the head. Cracks for a vision, yeah. No niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on John Talks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video aiheena on, että lauantai-illan chillailu tuokio sulkuihin vlogi. Joo, Jonnet ihmettelee sitä, että miten mä vastaan enää chattiin. Se on tylsä nime, jos ei vastaa. No. Mulla on oikeus tehdä päätöksiä. Jos mä teen päätöksen, niin se pitäisi hyväksyä. Ja mä en enää vastaa sen takia TikTokin nimessä kellekään enää sen takia, koska tuleva pelkä vihakommentti eikä siihen ole järkeä vastata. Ja jos mä vastaan vaan pelkille positiivisille kommentteille, niin nää vihajonnet varmaan käy kädeksi, jos mä vastaan vaan positiiviseen palautteisiin. Ja mä päätin, että myöskään en positiivisen kommentti enää. Ja yksi väittää. Yksi katsoja väittää TikTokissa, että mä olisin muka hänen kaverinsa ja yksi uskoo näihin juttuihin ja voi voi, itse en lähtis uskomaan mitä näin onnet sanois, näin sanois. Miten lähtis uskomaan? Joo. Joku pyytää, että mä jatkaisin vielä YouTubessa live-striimaamista. En jatkaanko. Tänään enää voi olla, että en jatka. Et, joo. Aika jännä, että joku Jonne kysyy aina, että onko tämä live vai onko tämä, tai koska tämä on nauhoitettu TikTokissa nimetilassa kysyy, että onko tämä live vai koska tämä on nauhoitettu. Mikä kysymys toikin on? En niin. Ja YouTuben live-aikana noin kuulokkeen mikrofonissa noin toisesta kuulokkeesta ei kuulu enää ääni ollenkaan. Äänet hävisi jostain kumman syystä. En tiedä miksi.
Jos jonnet halua väkisin tulla tänne kämpille, jos ne tietävät meikäläisen osoitteen, niin tervetuloa vaan. Tai sitten jos ne haluu lähettää fanipostia, niin sit lähettäkää. En mä tiedä, tiedänkö nää oikeesti. Kunhan vaan yritellä pelotella minua, että ne tietäis. Ei ole enää minusta tehnyt mitään kiusaamisvideoita YouTubeen. Tai siis sellaista kiusaamisaiheisia. Ei mä aina oo nähnyt enää. Ei oo toi Sara juuri fanskaan tehnyt mitään. Eikä joutun fanikanavakaan enää tehnyt mitään. No joo, se on hyvä, että nää kiusaajat on lopettanut. Joku Jonne on luullut, että mä avaan yhdessä videossa suklaata. Tuossa otsikossa on lukee, että joo, tuu suklaatutoari. Pikku vinkki. Se ei ole suklaa, se on jäätelö. Voi olla, että itse olen aiheuttanut tämän jutun, mutta hällä väliä. No, minä aina lopetan se joutusta sanomisen väliin. En enää välitä, vaikka sanoisikin joutu nimeä. Ja koko ajan kysytään, että onko sun nimi Joutu vai Jonttu. No, kattois YouTube-video, mitä on tullut joulukuussa. En enää 20 sano. Jos ei tiedä, sit on tietämättä. Niin. En mä tiedä, tuleeko tänä live-striimiä. YouTube-puolelle siis. Voi olla, että huomenna taas tullut. Joku kysyisikin TikTokista, että tuliko YouTube live tänään, niin mä sanoin siinä, että no, mä tein jo. Se on oma vika, jos ei ehtinyt. Mutta joo, se on sitten moro. Tilatkaa, please!